aloittaa tämän vanhan saunakammarin raivaus, kun tämä on tosiaan vähän niin kuin ainoa paikka täällä Kalliomäessä, missä voi varastoida kaikkea semmoista ylimääräistä tavaraa ja rakennustarviketta, että saa ne sateen suojaan sisälle. Niin tänne sitten kertyy kaiken näköistä aina, vaikka kuinka koittaisi pitää tyhjänä. Että aletaan vähän järjestelemään ja katsoa, että mikä on semmoista ylimääräistä, mikä voisi päätyä ihan kierrätykseen tai roskiin, ja sitten katsotaan kaikki työkalut ja tarpeelliset tuohon toiselle puolelle varastoon, niin päästään sitten nyppimään vähän näitä seiniä täällä. Nyt tänne ei tosiaan mahdu oikein juuri tekemään mitään. Tässähän on tässä varsinaisen saunankin puolella kaikennäköistä romua, ja sitten aarteitakin on näitä talon vanhoja polkupyöriä. Siinä on Tunturi Pony ja takana tuo Tunturi Pop. Niin nämä tarvitsisi pienellä huolella laittaa ehdottomasti ajokuntoon, että voi kesäisin tehdä pieniä pyörälenkkiä sitten johonkin jätskille tai jotain muuta. Ja sitten on tämä talon vanha Husse ruohonleikkuri, että toimii ihan puhtaalla kotimaisella kauralla tämä vehje. Ei ole kyllä ollut meikäläisellä käytössä, mutta en ole sitä raskinut pistää pois. Tämähän oli silloin ostovaiheessa ihan tyystin edellisten asukkaiden jäljiltä, eli täynnä kaikkea huonekaluja ja ryönää, ja sitten oli melkein jääkaapissakin vanhat ruuat vielä, ja seinissä ja rakenteissa oli oikein vahvat homeen tuoksut, ja semmoinen niin kuin hyvin luotaan työtävä tämä oli. Mutta siinä kun pikkuhiljaa sitten sai siivottua ne kaikki ryönät ja hävitettyä sitten ne homeiset villat tuolta seinien välistä ja näin, niin ihan kohtalaisen hyvältähän tämä nyt näyttää niin kuin näin varastorakennukseksi. Mutta kyllähän tästä nyt olisi kiva saada tänne semmoinen pieni kotiverstastila, että pystyisi täälläkin tekemään jotain pikkunikkarointia ja korjailuita ihan sillä lailla, ettei tarvitse sitten verstaalle aina lähteä. Mutta löpinät sikseen ja aloitetaan tuo raivaushomma, niin saadaan asiat pikkuhiljaa etenemään. No niin, täällä alkaa olemaan tämä pääty aika hyvin
tyhjennetty ja siivottu. Tuossa tuon Rikka-harja ja Lapion kanssa otin noit isommat roskat, kun täällä oli vaikka mitä käpyä ja ties mitä silppua, lattiat ja nuo raot täynnä, niin olisi tuo imuri täyttynyt ihan turhaan päiten suoraan sillä, niin harjasin ne roskapussiin ja sitten kävin vähän tuolla imurilla läpi noita loppuja pölyjä. Mutta nyt olisi vähän niin kuin ajatuksena sitten se, että lähdettäisiin tästä kunnostaan tätä päätyseinää ensimmäisenä. Ja paperoinnit siis, näet mitä täällä nyt on näitä vanhoja ehjempiä, niin saa jäädä sinne pohjalle. Ja tähän sitten uutta paperia sillä lailla, niin kuin tässä on jossain kohtaa saneerattukin, että oli laitettu joku rakennuspahvi taitettuna, niin nypitään täältä näet kaikki naulankannat veksi. Ja sitten taitetaan tuosta pari senttiä uutta tervapaperia tuohon runkoon. Ja siihen voisi oikeastaan joku teipinkin sitten vielä ehkä vetää sitä. Tuossa nyt jo vähän tutkailin, että tämä tolppa tässä ikkuna ollaan aika kehnossa hapessa, että se voitaisiin melkein vaihtaa. Ja sitten totesin senkin, että se kantaa nyt tätä ikkunankarmipakettia tuossa. Se on kyllä, onhan se naulattu tuolta karmin sivuista. Voitaisiin nyt oikeastaan katkaista tää pariin osaan, niin se on helpompi irrottaa, kun se on sen verran tiheesti naulattu tuo ulkovuoraus sinne kiinni. Niin katkaistaan se vaikka 3 osaan, niin lähtee huomattavasti helpommin irti. Huomasin, että tuolta kun otti kiilan välistä pois, niin se on ihan kyllä pysyy tuo karmi tuossa ihan ilmassa. Niin napataan se sitten välistä. No niin. Se lähtee huomattavasti helpommin. Siellä on pari naulaa. Tuolta olisi nyt sitten välistä kaikki tötkyt ja pölyt puhdistettuna ja samaten tästä nypittynä ne rakennuspahvin kappaleet, mikä tähän oli naulattu sitten taitoksiin näin. Se oli se joku myöhemmän, ehkä 80-luvulla tehdyn saneerauksen jäljiltä se rakennuspahvi, mutta ne on nyt poissa ja tuohon on nyt sitten hyvä lähteä asettelemaan sitä tervapaperia sillä lailla tiiviisti ja teipataan sitten tarvittaessa sitä saumaa siitä. Jatketaan tässä nyt sillä, että tehdään tähän tämä poikkipuu
Seuraavaksi se on tommonen 1408 milliä. Tässä on meillä nyt tämmönen lankunpätkä. Katselin, että siihen nippanappa riittäisi. se on just eikä melkein. Tää on vähän vino tämä pää, niin käytännössä vaan suoristetaan. No niin, katsotaanpa se siihen paikoilleen. Onko tiukka sovite on, mutta kyllä se sinne menee. Sinne sopisi pellavarive pätkä. Varmaankin sitä aika mukavasti. Mä voisin käydä tuolla varastossa katsoen, että jäikö sitä pellavarivekaistaa jäljelle päärakennuksen rempasta. No sitä löytyi kun löytyikin. Varmaan just semmonen pätkä, että riittää tähän ikkunan alle. Ei sitä nyt tähän väliin viittisi alkaa lähteä hakemaankaan, mutta tämähän on niinku just eikä melkein tähän tehty. Tämä onkin hyvä homma. Tehdään sillä lailla, että jätetään tää tonne väliin ja sitten mäntätään tämä puu, mikä tuohon katsottiin. Mäntätään se villaa päin. Voisi vielä molemmista päistä, että saa hiukan ylimääräistä mittaa tässä matossa, niin molemmista päistä tolla lailla. Se on varmaan siinä. Sitten vaan. Se voisi varmaan ruuvata tästä keskeltä tuohon toisen ikkunan karmiin kiinni. Voisin nyt tosiaan tempasta sen tosta jostain noilta main. Noin. Pistetään siihen vielä toinen ruuvi. Nyt on aika hyvin tuo pellavarive. Sillä riittävän tiukas. Sitten mä vielä tarkistan tämän, että tuolta nyt alajuoksusta niin 665 tässä täällä. Ilmeisesti ikkuna ei ole ihan passiin laitettu. Mutta ei se haittaa tässä mörskässä mitään. Pistetään hiukan tiukempaa noin ja mä vedän sen täältä päädystä ja hiukan vinoa vielä, kun on toi päätepuu tuossa, niin se ruuvi pitää paremmin. Se on muuten semmonen tuo päätepuu, ettei se oikein ota kiinni niin hyvin. Noin. Se paperisuikaleen koko on nyt sitten semmonen, että jos tää alajuoksu ja tämä vaakalankun väli on tommoset 670 milliä, niin siihen voitaisiin lisätä sitten semmonen 100 milliä, että semmonen 5 milliä taitetaan tuota ylhäältä ja alhaalta. Ja sitten näin päin kanssa
Katsotaan, kun tää oli sen 1410 milliä, niin siihen kanssa sit 100 milliä lisää. Siinä olisi nyt sitten meillä tämä ensimmäinen väli, jossa on uusi tervapaperi ja aika mukavasti se sinne asettu. Niin kun yllätyin ihan, että tosi suorassa, ei mitään pusseja ja tuolta kun vielä, jos nyt sitten tosiaan vielä teippaisi nuo saumat, niin tässä kun nyt vielä sen voi tehdä, niin ehkä se kannattaa. Mutta tämä sama toimenpide pitäisi nyt sitten toistaa kaikissa näissä muissakin väleissä. Mutta jos menee yhtä siististi mitä tuo, niin ei tämä niin suunnaton urakka sitten ollutkaan mitä pelkäsin, että sitä joutuu hirveästi hieromaan tuota paperia, että se istuu. Tällä kertaa voitaisiin nyt vielä sitten tuohon tempasta se uusi pystylankku ja sitten hiukan vielä sovitella villaa, että mitenkä ne tähän väliin sopii. Tuohan oli nyt sitten suunnilleen sen 6,5. Tuosta saadaan siihen sopiva pätkä. Tässä on nurkissa jonkun verran tämmöisiä jo kertaalleen leikattuja Ecovillan kappaleita, niin katoin, että tää olisi suhteellisen liki tätä niin tuota. Katsotaan paljastako se nyt sit jää huopumaan.
Tuohon pitää katsoa vielä pieni, noin 10 sentin kaistale. Semmonen varmasti kyllä löytyy kans ihan valmiiksi leikattuna, ettei tarvitse lähteä kokonaisesta palasta katsomaan. Sitten voitaisiin katsoa, miten ton kanssa käy. Tää on nyt ihan täysmittainen pala. Se on himpun verran liian pitkä juu. Siitä tarvii leikata vähän pois. Tehdään nyt ihan näin. Näin, että laitetaan toi tosta. Noin se 50 milliä ylitse. Koitetaan seurata tätä levyn reunaa tuosta. Vähän tarvisi ehkä terottaa tätä, mutta kyllä siellä nyt vielä leikkasi. Sitten katsotaan, että miten se sinne sujahtaa. Aika hyvä. Hyvän oloinen kyllä. Ei ole liian tiukassa, että puristus kasaankaan. Aika vai passeli. Tohon katsotaan kans nyt sitten tommonen noin 10 sentin suikalle. Sitä kyllä löytyy, jossain on sellainen jätesäkki, missä semmoista on velipojan rempasta jäänyt. Ihan niin kuin aanailinkin, niin tuolta löytyi sopivat kaistaleet, että tuohon meni ihan heittämällä tommonen ja tätä piti sitten se 50 milliä lyhentää tosta, niin sopi tuohon. Et oikein hyvät välit nyt tuossa. Täytyy nyt varmaan ihan suosilla käydä hakemassa ihan semmonen Ecovilla saha. Niin menee sitten vähän joutuisammin näiden loppujen villojen muotoilu, kun tässä tulee olemaan todella paljon leikkaamista, kun nämä runkotolppien välit on ihan sitä sun tätä ja sitten siellä on tuommoisia banaaneja, niin kuin tämä tolppa tässä. Että muotoilua tulee olemaan erittäin paljon. Ja purkamaankaan näitä ei nyt oikeastaan kannata tässä kohtaa lähtemään, kun kyseessä ei tosiaan ole mikään tämmöinen arvorakennus siinä mielessä, että tarkoitus nyt saada tästä vähän vaan semmoinen hiukan parempi verstastila aikaiseksi, että mennään tällä mitä on ja muotoillaan villat tämän mukaan. Kyllähän tämä varmaan moni olisi pistänyt matalaksi koko rakennuksen ihan suosiolla, mutta tässä kohtaa kun nyt oikeastaan varaa ei ole siihenkään, että tämän purkas ja lähtisi kokonaan uutta tekemään, niin korjataan tämä vanha ja eiköhän siitä nyt kumminkin riittävän hyvä tuu, että ei tämä mikään passiivirakennus tuu olemaan tai muutenkaan mikään kovin kaksinen, mutta ihan asiansa ajava varmasti. Tämähän on tämä saunakamarin puoli jossain kohtaa korotettu näin, että tuon vanhan laatan päälle on pistetty 50 milliä styroksia, sitten tämmöinen muovi ja uusi laatta. Ja sen laatan sisällä on kaiken lisäksi todennäköisesti tämmöistä verkkoa, kun täältä löytyy rullan loppu, niin uskoisin, että se on käytetty tähän valuun. Tuo on vaan harmillista, kun ei ole mitään tietoa siitä, että mitä tuon vanhan valun sisällä on. Se on todennäköisesti tehty aika penniä venyttäen pula-aikaan. Ainakin saunan puolella laatta on tosi huonossa hapeessa, niin sikäli vähän harmillinen juttu, että se nyt sinne jää, mutta koitetaan vaan pitää huoli siitä, että ohjattaisiin noita sadevedet pois rakennuksesta ja sitten pidetään huolta hyvästä ilmanvaihdosta kanssa. Mutta eiköhän tämä nyt sitten ole tällä kertaa tässä, eli kiitos paljon kun viihdyit tämän Verstas-projektin äärellä ja nähdään sitten taas seuraavalla kerralla.